moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tästähän nyt on itselläkin vähän jännitystä ilmassa, eli viime videossa tuli asennettua ne lisäilmajousisarjat, niin nyt ekan kerran sitten lähdetään vähän testailemaan viikonloppureissuun, että miten ne vörkkii ja pysyykö auto lämpöisenä, kun ovissakin on lisäeristettä. Täällähän on ulkona miinus 10, 8 astetta näyttää olevan Hymerin mittarissa nyt. No, tää oli vielä tallissa tossa noin, että varmaan viilenee tässä näin, mutta nyt lähdetään eka käymään tankilla, sitten pitää käydä vähän ostaa evästä ja sitten mennään ihmettelemään, että mihin sitä mennään puskaa yöksi ja sitten vähän fiiliksiä, miltä tää sitten vaikuttaa nämä lisäilmajouset tällä reissulla, mutta tervetuloa mukaan. Joo, kylläpäs onkin pimmeetä. 10 astetta on pakkasta. En muuten tiennyt, että tässä onkin automaattiset pitkät tässä Hymerissä, mutta nythän tiedän sitten senkin. Mun mielestä ne ei kyllä tuolla viimeksi toiminut, mutta ehkä mä en vaan tajunnut käyttää. Katellaan nyt, mä menen tuohon yhteen sillan viereen. Täällä Inkoon takana puskaparkkiin, jos ei siellä tuskin siellä nyt ketään on, mutta mukavasti kyllä nämä lisävalot antaa sitten valoa täällä, vaikka ei ole oikein luntakaan vielä, niin ei silleen valase. Jos mahdollista, tee U-käännös ja heti sen jälkeen käänny oikealle. Näin. Ui, niillä on siellä niin. Lauantai-ilta. En kyllä tänään jaksa saunaa enää tässä torata, kun päivä meni tuossa turatessa ja nyt kai jo tähän näin. Niin otan tässä yhden oluen, syön ja koirat lenkille ja se on varmaan sitten nukkumaan. Joo, sen verran on pakkasta, että vai mitä niillä on, onko pakkasta? Hyvin toi diesellämmiti propsuttaa ja naksuttaa siinä. Savua tulee. Huomenta. Sunnuntai-aamuja tässä Päärsundin sillan kupeessa ollaan. 11 on pakkasta ja 9 on kello koirien kanssa aamupissalla tässä ihmetellään. Hyvin tarkeni Hymerissä, vaikka 11 tosiaan oli pakkasta. Meri on vielä hyvin auki. Vähän rihmaa tulee tuohon reunaan. Joo, on kyllä komeeta ja hiljasta. Vai mitä niillä on? Ei ole luntakaan vielä paljon. No niin, hieno kuva tulisi nyt susta. Joo.
On. Ajellaan takas tuohon rantaan ja aletaan pystyttää saunaa. Täällä on hyvä testailla vähän maasto-ominaisuuksia tälle. Ei ole kyllä ollut pettymys, mutta tehdään leivät, niin jaksaa vähän ulkoilla. Oho, päiväaskareita tässä ihmetelty, mutta näin alkaa marraskuinen ilta painuu maille. Oli kyllä komea auringonlasku tossa noin, että harvoin varmaan näin kivoja pakkaspäiviä marraskuussa. Ei tarvi lähteä Espanjaan, mutta ei kai se ole keltään pois, jos mä sipasen tässä yhden tumman oluen tähän pakkaseen. Vai mitä Niilo, vai onko pois keltään? Mutta lähdetään laittaa saunaa pystyyn, niin pääsee pesulle. Katsotaan mikä siellä on lämpötila. Tuossa on sisälämpö on 22,4, takatallissa on 10 astetta ja sitten mulla on erikseen toi ulkolämpömittari, niin siellähän ei ole nyt sitten kuin 7 astetta. Oukkidoukki. Ei kai mä sipasen tän tästä loppuun ja lähden pistää saunan pystyyn. Yleensä näin pakkasella on kyllä, tumma olut on kyllä, se on. Niin, laitetaan tää otsavalo, koska siellähän on säkki pimeetä. No se kuuvalo pikkasen loistaa, mutta tällä näkee. Kuomat jalkaa, niin kyllä toimii. No edelleen se 8 astetta pakkasta on pimeetä. On kyllä. Ei ole huono paikka. Korsundet. Mä luulen, että se alkaa olla täällä on lämmintä kyllä. Täällä on lämmin. Makkaratkin on. Laitetaan vielä. Tänne voisi kyllä tulla. Vois tulla kyllä saunomaan. No, siellä on hiilos, pannaan lisää puita. Joo. Tää alkaa olla sille, että meikäläinen voi lähteä vaihtaa aamutakin päälle ja saunaa. Joo, ei kyllä huono. Täällä on kyllä lämmin, mutta mä lähden vaihtaa nyt. Tai heittää nämä kuteet pois ja kylpytakki päälle ja ei kun löylyihin. Ehkä yksi karhu, ehkä. Noniin, otetaan. Sieltä se savu kohoaa, kun puita laittaa. On se. Pistin vähän valoa, kun täällä on liian hämärää tähän kuvaukseen, mutta ei sanoisinko, että ei huono. Kylmä sandelsi. Kiuas hehkuu punaisena. Kuuvalo loistaa tuohon merenlahteen.
On kyllä komea kuutamo. En tiedä näyttää. Nyt on hyvät löylyt. Yksi pesällinen enemmän puita, kun on tämän verran pakkasta ja siihen ihan piipun juureen, niin kyllä siihen yksi sandelssi, niin on. Nyt on. Näin se alkaisi tääkin reissu olemaan loppusuoralla. Pakkanenkin kiristyy, nyt on jo 11. 11 pakkasta ajellaan tässä kotiin päin. Pysähdytään vielä tuossa syömään vähän ja ihmetellään sitten. Mutta lisäilmajousisarja kyllä täytti ihan odotukset, että on kyllä hyvä investointi. Parantaa tämän ajomukavuutta huomattavasti. Toi etuosa äänieristys ja lämpöeristys oli aivan todella hyvä. Suosittelen tehtäväksi, mutta niin kuin tuossa taisi jo jossain todeta aikaisemminkin, niin sehän sitten tuo esille muita ääniä. Eli nyt kun tää kabiini on todella hiljainen, niin sitten tuolta takaa paljastui. Se ei olekaan vissiin tuo ovi, vaan se on toi. Otin tuosta ton alalaatikon pois, niin siellä on se ilmaotto alhaalta, niin siitä tulee rengasmelua ja sitten se apukuskin puoleinen takarenkaan kotelo sisältäpäin, niin siinä ei olekaan ihan minimaalinen eriste eikä mitään, niin mä sen koteloin, sen saa tosta sisäpuolelta koteloituu hyvin, niin sitten kylläpäs paistaakin aurinko. Sen saa tosta sisäpuolelta koteloituu hyvin, niin mä luulen, että sit lähtee toi melu lopullisestikin pois. Mutta ei kai siinä mitään. Kiitos kun kattelit tän videon. Katsotaan mitä video seuraavaksi kehitellään. Se on sitten muuta kuin seuraavaan videoon. Se on morjens.